No Joensuun kaupungilla huomattiin, että meidän viestit ei oikein mennyt läpi. Ihmisiä lähtökohtaisesti tuntui, että heitä ei oikein kiinnosta, mitä kaupunki kertoo. Että toki tietysti siinä vaiheessa, jos on tilanne, että asia tulee lähelle itseään, eli esimerkiksi koskee vaikka omaa terveyskeskusta tai koulua, niin silloin kiinnostaa. Mutta sitten jos meillä on sellaista asiaa yleistä viestittävää, niin se ei oikein kiinnostanut. Ja ruvettiin miettimään, että mistä se johtuu ja miten saataisiin ihmisiä tavoitettua paremmin. Ja todettiin, että meidän täytyy vähän terävöittää sitä meidän viestiä ja miettiä kanavat ihan uusiksi. Me lähdettiin koko paketti uudistamaan ihan nollasta. Meidän aikaisempi viestintä oli enemmän sitä, että tiedotettiin tiedotteilla ja niitä tiedotteita jaeltiin sitten monessa eri kanavassa. Mutta lähdettiin tämmöisestä tiedotetehtaasta muuttamaan itsemme enemmän tämmöiseksi niin kuin monikanavaiseksi toimitukseksi. Et mietittiin oikeasti, että viestittävä asia, millä kärjellä se toimii Facebookissa tai YouTubessa videona tai meidän paperissa tiedotuslehdessä. Että se sama asia vähän niin kuin monikanavaisesti pyöriteltiin uuteen uskoon eri kanaviin. Ja meillä oli siinä uudistusprosessissa tietysti kaupunkilaiset kovasti mukana. Että meillä oli tämmöinen viestintäraati, missä oli parisenkymmentä kaupunkilaista, jotka kokoontui säännöllisesti ja heidän kanssa puntaroittiin, että mihin suuntaan mennään ja minkälaisia kärkiä minnekin laitellaan sitten jatkossa, ja tehtiin laajaa kyselyä kaupunkilaisille, että mitä kanavia he haluaa käyttää. Ja että se oli ihan hyvä se kaupunkilaisten tuki, ja sitten tietysti johto, kaupungin johto oli alusta asti mukana uudistuksessa. Kyllähän semmoinen perussuunnittelu on tietysti kaiken lähtökohta, että mietitään ne kanavat, missä halutaan olla mukana ja kuka niistä vastaa ja mikä on se äänensävy, millä siellä puhutaan, mutta tietysti nämä tilanteet tulee kuitenkin aika nopeasti, että ne peruspalikat kun on tiedossa, niin sitten lennosta säädetään tilannetta sen mukaan, mitä tapahtuu, mutta kyllähän tämmöiset niin kuin hyvissä ajoin tiedossa olevat asiat, niin me on tehty muutamista esimerkiksi Joensuun kaupungilla niin, että on mietitty jo suoraan kolme erilaista lähestymiskulmaa asiaa, joka on ollut tiedossa, että tämä tulee viestittäväksi vaikkapa kuukauden päästä, niin on mietitty, että mitkä ne olisi ne keinot, erilaiset kärjet, millä mennään ja testattu vähän niitä, että mitkä on sitten toiminut. No me on oikeastaan lähdetty siitä, että jos on ollut viestittävä asia, niin me on koetettu porautua siihen siltä tasolta, että mikä siinä on se kaikkein tärkeä yksi ainut asia, joka pitäisi ihmiselle jäädä mieleen, ja ruvettu sitten sitä miettimään, että millä tavalla siitä tehdään kiinnostavaa, ja ne muut tulee sitten siinä mukana. Mutta huumori on aika monesti toimiva, varsinkin tämmöisenä julkishallinnon organisaationa, niin itseen kohdistuva huumori ja itseironia, niin ne on tuntunut olevan ihan toimivia kiinnostuksen herättäjiä. Kun osaa itselleen nauraa, niin muutkin tykkää. No, kuntana kun on viestitty vähän eri tavalla, niin kyllä sinne muutamat on pahoittanut mieltä, mutta kyllä se pääsääntöisesti on ollut positiivista, että on todettu, että nyt on tehty jotain sellaista, mikä on herättänyt ihmisten mielenkiintoa. Ja sitten tietysti nämä negatiiviset palautteet on voitu aika hyvin perustella, että miksi nämä on tehty, kun on katsottu sitten tavoittavuuslukuja ja muita, kun digitaalisessa maailmassa kaiken pystyy mittaamaan ja todentamaan, niin sitten on voitu näyttää, että jos olisi tehty eri tavalla, niin ei olisi ehkä tavoitettu näin suurta joukkoa. No, yksittäinen onnistuminen selkeästi mitattavissa ja mikä huomattiin oli, kun täällä oli suvantu silta pitkään remontissa ja tiedotettiin siitä, että se silta on avattu liikenteelle. Me tehtiin kolme erilaista someviestiä, toki sen perinteisen tiedottamisen, laitettiin mediatiedotteet ja tehtiin kaupungin nettisivuille uutinen asiasta ja paperiseen lehteen uutinen, mutta tehtiin somepuolelle tarkoituksella kolme erilaista viestiä asiasta. Ensimmäinen oli semmoinen perinteinen, että leikattiin nauhoja ja referoitiin puhetta ja oli muutama kuva ja sillä tavoitettiin semmoinen, muistelisin, 3000 ihmistä Facebookin ja Twitterin kautta. Ja toinen oli sitten tehtiin jo vähän semmoinen kevyempi video, missä ajettiin semmoisella katujunalla se uudistunut silta päästä päähän ja tehtiin sitä nopeutettu video ja hauska musiikki taustalla ja se tavoitti 10 000 ihmistä. Ja sitten kolmas oli se, että tehtiin meemivideo, kun Dimitri kuuli siitä, että suvantosilta on auki ja se tavoitti melkein 170 000 ihmistä. Että siinä selkeästi huomasi, että minkälainen viesti Facebookissa ja Twitterissä tuntui toimimaan. No sitten Suvantosillan tarinahan meillä jatkuu sitten, että kun se oli pitkään kiinni se silta ja avattiin, niin sitten se menikin uudestaan vielä remonttiin seuraavana vuonna ja sitten siihen käytettiin tietenkin tämä meemiä, jossa Hitler kuulee siitä, että silta menee taas kiinni.
ja suuttuu, niin siitä tuli vähän negatiivista palautetta, kun kaupungin historian tietää, että meillä on ollut vähän tätä rasismiongelmaa silloin 90-luvun alkupuolella, ja siitä tuli muutamilta palautetta, että miten kaupunki voi käyttää Hitleriä tämmöisessä, mutta toisaalta ne ihmiset, jotka sitä palautetta laittoi, niin he ei ollut tavallaan someaktiiveja, eivät tienneet tätä meemiä, että se meni sillä tavalla heiltä ohi, mutta ei oikeastaan muuten. Enempikin tuli semmoisia positiivisia viestejä, että jostain Rovaniemeltä kommentoitiin, että on se hauska, että tiedetään täälläkin, että Joensuussa on avattu joku silta. Et siinä mielessä se toimi enempi positiivisesti. Kaikkein tärkeintä on mun mielestä löytää se porukka, joka tarvitsee saada kiinni tai tavoittaa ja muotoilla se viesti sillä tavalla, että se on heille ymmärrettävä ja heistä kiinnostava. Ja toki tietysti ottaa huomioon sitten ne kanavat, että missä tämä tavoiteltu kohderyhmä on. No kyllä videoiden rooli varmasti, ne on jo nyt noussut ja varmasti nousee vielä entistä enempi, että videoita tullaan hyödyntämään samaten tämmöisiä live-lähetyksiä jostain tapahtumista tai tilaisuuksista, niin tulee enempi. Ja sitten ehkä on havaittavissa semmoista, että ollaan menossa siellä somenkin puolella ehkä semmoisiin vähän niin kuin syvällisempiin sisältöihin, että ei enää pelkästään kilpailla siitä huomioarvosta, vaan myös siitä niin sanotusta pitoarvosta, että kuinka pitkään ihmiset jaksaa jotakin juttua sillä seurata tai lukea tai katsoa. Että se sisällön merkitys korostuu varmasti. No oikeastaan kannattaa rohkeasti lähteä kokeilemaan, että jos ei kokeile, niin mitään uuttakaan ei synny. Ja mikä itse on huomattu se, että kannattaa lähteä mieluummin pienestä liikkeelle, että ottaa vaikka yhden kanavan tai yhden viestittävän asian, jossa kokeilee. Että ei välttämättä tarvitse koko viestintäpalettia ruveta kerralla rukkaamaan uusiksi. Että pienestä liikkeelle ja rohkeasti kokeilemaan. Ja kannattaa tiedostaa se, että varmasti jossain vaiheessa ei onnistu. Että joku kokeilu voi mennä pieleen ja saattaa tulla huonoakin palautetta, mutta jos ei tee mitään, niin mikään ei muutu. No, jos saisin diktatorimaisesti ohjata kuntia, niin pakottaisin heidät pois siitä organisaation viestinnästä siihen, että ihmiset viestisi ihmisille. Eli virkamiehet tois sinne ääneen kamera eteen tai tekstit ei kirjoiteta passiiviin, vaan ne on aktiivimuodossa. Että tätä julkishallinnon viestintää ehkä vähän nykypäivänä vielä ohjaa se, että julistetaan jonkinlaista organisaation sanomaa, kun ennemmin pitäisi kertoa ihmisen ihmiselle ja ihmisen kielellä ja vielä niissä kanavissa, joissa ihmiset on. Että rohkeutta lisää ja olkaa ihmisiä.